Hola, meikäläisen nimi on Jon Oks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on viimeinen vlogi Samsung Galaxy A12. Joo. Tämä on viimeinen vlogi tällä puhelimella. Näin tässä varmaan ottaa live streamikin, en niin. Jaksanko? Tänään tulee jo paljon vlogeja sitten. Ja ehkä liveitä. Kyllä. Tänä meni ihan hyvin toi pyöräily kotiin päin. Joo. Kyllä. Tänä tulee vielä Joonaksen huhtikuulokit ja blogiputki. Jotain sellaista. Mutta ne tulee sitten uudella puhelimella kuvattuna. Että joo, mä luovutin tänään musiikkiteo. Jatkan sitten, kun jatkan.
Joo. Ei jännä, että äiti suostui heti tilaamaan mulle uuden puhelimen. Toivottavasti mä muistan uuden Snapin sanasanoja. Et joo. Joo. Tänä on tiistai, tänä oli nyhkönen päivä töissä. Joo. Kyllä. Joo, täytyy varmaan heti testata mahdollisen tuohon pyörän GC, se on mun uusi puhelin. Että joo. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä summaru. Aurinko käskee teitä tilaamaan minun kanavani nimeltä Jonttu Loks.